Ei oo mitään feikkiä. Se on tuo tuoksukin tuolla ulkona niin Paskaa! että meinaa lähteä jalat sillalta ulos täältä. Mitäs asia sulla olisi ollut? Etteis yhtään häveä. Kohta täällä edellään kuule ku kartanossa. Asia selvä. Hieno homma. Kuka vittu sieltä soittelee? Ja vielä mun puhelimeeni. Helena. Me ollaan täällä retkellä ja sä meet ja Panna mun kännykkää. Mähän sanoin, että se oli vahinkoa. Sitä paitsi Helena usko mun selitykset. voi vittu. Soitteleeko Helena sulle useinkin iltaisin? Aina 24. Helvetti! Majatalon ylläpitäminen vaatii 24 tuntia Ismoa. vuorokaudessa. Joo. Haluut sä turpaas? Tuus nyt tänne. No en. Rauhoitu. Helvetti. Akka. Vittu. Paskaa! Helvetti. Kaikki on ihan hyvin. Ihaha. Mutta entäs jos Helena saakin tietää sen, että sä et ookaan Paskaa! vaan Kristo Päivinen. se hoksaa sen ihan varmasti. Olisiko se niin kauheeta? No, siitä ei mene aikaakaan, kun Kristo. Mun puolesta totuus voisi tullakin jo julki. Tästä paljon helpommalla. Hiljaa! Vittu. Paskaa! Helvetti. Totahan sä hoet. Vittu. Paskaa! Hei, mutta unohdetaan nyt. Vittu. Ja keskitytään siihen, miksi me tultiin sillalta alas. Eli Paskaa! Ei